No joo, aika hiljastahan siellä oli, että kyllä siinä niinku muutama sana tuli sanottua, että lähinnä siitä, että miten jokainen pelaaja toi itse tuohon joukkueeseen ja tuohon niinku joukkuehengen puolesta, ja se on kuitenkin meidän vahvuus näissä turnauksissa ja ylipäätänsä Suomen maajoukkue, niin se ilmapiiri on loistava aina, ja niin se oli tänäkin vuonna, että lähelle päästiin, käsi syö. Joo, on se 3-3 aikamuodossa on pomppu sinne ja tänne, ja se voi olla, niin kuin nähtiin, niin yhtäkkiä on 2-1 toiseen suuntaan ja hyvä maalipaikka, ja se voi olla peli siinä, että mutta se on, sille ei maha mitään, että se on se sama kaverille, ja se olisi mennyt mennä toiseen suuntaan, että oli ihan melkein siinä paikka tähän maali. Ja, että se on aika raastava tapa hävitä tuo peli, ja ei ole mitkään parhaat fiiliksi nyt. No joo, mun mielestä me pelattiin kyllä hyvä peli tänään, ettei se siitä niinku kiinni jäänyt, ja tietenkin ne teki kaksi maalia YV:lle, ja itse olin siinä painimassa, en saanut vaan kuriin sitten siinä tasoitusmaalissa kolmannessa, että pieni ne ratkee, ja varsinkin se maaliedusta, niin he teki kaksi tänään sitten niin YV:llä, niin kyllä siinä oli, totta kai ne on isoja maaleja, mutta edelleen pienestä se on kiinni, oli meillä saamatta se jatkoajallakin, mutta tulos oli tuo.